Tervetuloa lähetykseen täältä Keravan. Mikäs tämän puiston nimi on? Joo, tämä on kirjaston takana oleva puisto. Mä en tiedä. Olisikohan Sipeliuksen puisto tai joku vastaava? Että... Joo, me ollaan täällä sen takia, koska löytyi niin erinomainen kirja ja sitten halusin ottaa selvää sekä kirjasta että kirjailijasta. Sulla on siis taustana lento- ja avaruustekniikan diplomi-insinöörimeininkiä. Sä et ole syntynyt pelkästään tämmöisenä tämän aiheen hörhönä. Joo, totta, että mä oon käynyt Polilla, eli teknisessä korkeakoulussa, opiskellut siellä lujuusoppia ja avaruustekniikkaa, ja pääaineena oli aerodynamiikka ja sitten lentokoneen rakennesuunnittelu. Periaatteessa osaan rakentaa lentokoneita ja näin poispäin. Onko se siis se Otaniemi? Joo, Otaniemi. Ja nykyään se on Aalto-yliopistoon sitten kuuluu. Joo, cool. Miten sitten tämä kirjailijahomma, että tämä ei taida olla kuitenkaan ensimmäinen kirja sulla, niin miten se on tullut? No oikeastaan ne kirjat tuli siinä, kun oli työttömyyttä ja kaikkea muuta, ja halusin pitää yllä osaamista. Henkiset asiat on mulla ollut hirveän tärkeät. Terveys on ollut aina, mä oon pelannut lätkää, jalkapalloa, karate, jujutsu, ruoka ja tämmöiset asiat on ollut tietyllä tavalla tärkeitä mulle. Ja mä vaalin terveyttä. Mun mielestä totuuden puhuminen on kaikkeista parasta, ja mun mielestä sitten kun sä henkisesti kehityt, niin sä haluat vaan puhua totuutta. Se on ihan sama, vaikka muut olis mitä mieltä, koska se totuus on se tärkeä asia. Silloin sun ei tarvitse peitellä mitään, eikä sun tarvitse mitään miettiä, mitä sä oot sanonut. Sä oot aina puhunut totta. Just näin, siis nämä on näitä teemoja, mitä itsekin on tosi paljon fiilistellyt, ja aika paljon harmitellutkin viime vuosina sitä, että miten harva sellainenkin ihminen, joka sanoo olevansa henkinen tai mitä ikinä, tai on joku imago jostakin, tai on totuudenpuhujan henkilöbrändi luotuna tai jotain tällaista, niin kun mennään näihin aiheisiin, niin sitten ihan täydellinen hiljaisuus, niin se ei ole ollut mun silmissä hirveän vakuuttavaa. Sitten mä oon ollut sille, että no, antaa olla. Ja sitten mä etin tällaisia ihmisiä, että mä oon tosi vaikuttunut siitä, että löytyy tällaisia ihmisiä, niin kuin sinä, että tosi huikea juttu. Mä joskus 1,5 vuotta sitten Suomeen sitten tämmöisen kuin persoonaton elämä, to impersonal life, eli Elvis luki tätä. Elvis jakoi tätä sadoille ihmisille, ja mä oon saanut hyvää palautta, ja suosittelen lukea, se ei ole paksu, se on helppo, mutta se on niin kuin yksi semmoinen henkilöpus. Ja toinen on sitten tämä, mikä on mun esikoisteos, Myllerryksestä mielenrauhaan. Ja nyt kun Olli puhui tästä ekojutusta, niin mulla on täällä tällaisia, mitä mä oon itse havainnut, että mikä on älyllinen henkisyys, ekon massiivinen purku, aito henkisyys. Yleensä mennään niin kuin älylliseen henkisyyteen tai valheelliseen henkisyyteen. Esimerkiksi papit ja sitten tehdään mitä vaan, niin kuin voidaan lukea lehdistä. Niin sitten mä oon itse päätellyt, että aito henkisyys ja ego, niin niiden summa on vakio. Eli mitä enempi on aitoa henkisyyttä, sitä vähemmän on egoa. Se on niin kuin mun yksi oivallus vaan tästä, että paljon muutakin on, mutta niin kuin sen takia tämä liittyy nämä kaikki tähän, että näiden avulla pystyy pääsemään mielenrauhaan, jossa sä voit tonkia mitä tahansa tämmöisiä vääristymiä. Joo, ja näillä ajatuksillahan on aika pitkät juuret, että esimerkiksi tänä päivänä tuntuu, että aika suosittu on tämmöinen stoalaisuus ja jengi lukee jotain vanhoja Marcus Aurelius keisarin kirjoja ja esimerkiksi tämä Ryan Holiday on sitten kirjoittanut pitkälti niistä Marcus Aureliuksen jutuista omia supersuosittuja kirjoja, joista yhden nimi on Ego is the Enemy. Ja sitten aina kun häneltä kysytään jossain haastattelussa, että mitä sä tarkoitat tällä, koska se on vähän niin kuin rakkaus, niin sillä on aika monta määritelmää, niin egollekin on monta määritelmää. Yksi on ihan vaan se, että se on niin kuin minus, niin ethän se nyt sun minuutta haluat tappaa ja näin. Mutta se määritelmä, mitä hän käyttää ja mitä varmasti sekin käytät, on tavallaan se osa meistä, mikä käyttää typään hanuria. Siis se semmoinen, se mitä arkikielessäkin sanotaan, että kun joku egoilee, niin vähän niin kuin se. Joo, totta. Ja sanotaan, että no Matt Kahn sanoo aika hyvin, että se on niin kuin tulehtunut persoonallisuus, se liika ego. Persoonallisuutta saa olla, mutta se, että niinku sun ei tarvitse olla oikeassa ja sä annat vaan kaiken mennä, eikä se niinku hetkauta sua tavallaan. Sitä on hirveän vaikea ymmärtää. Edes mun oli vaikea ymmärtää sitä vaikka 3-4 vuotta sitten, että mitä se tarkoittaa, kun pääsee, saa vaikka todellisuuden näkökyvyn tai että saa sen todellisen mielenrauhan, niinku, että mikä ei hetkauta. Mun sisko kuoli tätä kirjaa kirjoittaessa Italiassa, mutta kaikki tällainen ei niinku samalla tavalla hetkauta, tapahtuu mitä tahansa elämässä, että sä oot aina vahva kuitenkin, niin kuin, että mitä sitten, mitä sä voit sille tehdä, jos se on tapahtunut, se on tapahtunut. Tää hetki on tässä, meillä on kaikki hyvin, me ollaan Ollin kanssa tässä, meillä on maailman paras sää. Joo, just näin, siis itsekin tollaisia teemoja fiilistellyt tosi paljon, koska nyt on semmoinen maailman tilanne ja taloustilanne, että semmoinen elämä, minkä se ego haluaa rakentaa, eli valheellinen ja semmoinen jäykkä turvallisuus, semmoinen elämän vastainen turvallisuus ja jäykkyys, niin
se viedään nyt yhä useammalta vaan pois. Että se maailmantalous ei nyt toiminutkaan ihan ennakoitavasti, tai bensan hinta nousikin vähän liian korkeaksi ja ei olekaan varaa käydä töissä. Mitäs nyt? Niin tavallaan se toinen osa meistä, mikä sitten ehkä ei ole se niin sanottu ego, niin sehän vaan rakastaa seikkailu. Se rakastaa jokaista hetkeä, se rakastaa olla olemassa. Mä joskus käytän tämmöistä sanaa, että on olemassa ikään kuin asioiden maailma ja sitten se todellinen suoran kokemuksen maailma. Meidän pitää jonkin verran operoida siellä asioiden maailmassa, koska muuten joku lasku voisi jäädä maksamatta. Tai meidän elämä on tietyllä tavalla vähän niin kuin business, jota meidän täytyy myös pystyä johtamaan. Mutta se tekee mielen ja muullekin terveydelle tosi huonoa, jos koko ajan vaan täällä pelko, vaara, turvallisuus. Ja joskus on esimerkiksi huomannut, kun on asunut vaikka hetken aikaa Joensuussa taas, niin mulla on ihan helposti ollut aikaa olla ladulla 4-6 tuntia joka päivä. Ja kaikki hommatkin on edennyt ihan superhyvin. Kunhan päässyt nimenomaan siihen maailmaan, siihen kokemuksen, missä sen suoran kokemuksen elämysten, upeiden päivien kautta elämä ja olemassaolo itsessään on aivan huippu. Ja sitten kun palaa niiden duunien pari, menee johonkin koneelle ja hoitaa niitä asioita, niin vitsi, että nekin sujuu. Ja mieli on terve, että illalla kun menee nukkuun, niin ei pyörikään ajatukset päässä, vaan pyörii kaikki ne elämykset. Se, että kun mä laskin tosta alas ja kallistin vähän näin ja kiipsin tuonne ylös ja katsoin tuota maisemaa, niin tulee vaan semmoinen, että joo, tällaistahan tämä pitäisi olla. Ja mä oon itsekin alkanut viime aikoina, siis kun mulla meni liikaa aikaa just varsinkin omassa P-oppaassa, niin nyt on alkanut luomaan huikeita päiviä. Ja sitten, vaikka mulla ei olisi niin paljon edes aikaa niille duuneille siinä välissä, niin vaikka mä vaan tunnin ehtisin välissä tehdä jotain koneduunia, niin siis se sujuu paljon paremmin, että se ei ole sillä lailla tylsää ja kuollutta. Toi on just hyvin sanottu ja monta pointtia tuossa oli hyvää, tämä niinku se kokemus. Ja sitten syvällisesti kun ymmärtää sen, että kaikki tapahtuu sun parhaaksi, ihan kaikki. Sielu näkee sen, mutta mieli ei näe sitä. Ja se myöhemmin näkee, että tämä olikin just ehkä 2-5 vuoden päästä. Se olikin oikein mulle. Mun elämällä oli oikein, että multa meni työ, multa meni rahat, multa meni kämpät, multa meni kaikki. Mä en muuten olisi kirjoittanut näitä. Mä en olisi muuten tavannut Ollia. Mä en olisi muuten ollut mahdollisesti tekemässä paljon hyvää ihmiskunnalle. Joo, ja nimenomaan painosanalla elämälle. Eli nämäkin just, tai jotkut näistä asioista, mitä puhuit, niin on tietyllä tavalla määriteltävissä outcomeiksi. Mutta se elämähän on siinä prosessissa. Niin kuin puhutaan näistä, että kuolivuotella jengi katuu sitä ja tätä, niin oikeastihan ne viime kädessä katuu sitä elämätöntä elämää. Ne saattaa sanoa, että vitsi, kun oli liikaa toimistolla. Mutta voithan sä olla siellä toimistollakin ihan superliekeissä ja elossa ja oikeasta syystä ja oikeasta tarkoituksesta. Mutta se, mitä se yleensä on, mikä siinä kaduttaa, kun tajuaa, että nyt se ajan tiimalasi meni nollaan, niin on just se, että kun en elänyt, en ollut liekeissä, olin siellä vääristä syystä, olin niin kuin pelkosyystä, olin jäykistelemässä ja varmistelemassa, jotta suunnilleen en kuolisi tai jotta joku paha juttu ei tapahtuisi. Kyllä, sehän on ihan loputonta, jos ajattelee, että pitää pedata jotain varmuutta, saada lisää rahaa, parempi työ, mitä tahansa, tai parempi suhde, tai jotain ihan älytöntä. Kuitenkin se on ulkoista, ne tulee, kun ne tulee, ja ne on omalla painollaan. Mutta se, että niin kun jos niihin käy liikaa panostaa, niin sut menee se elämä ohi. Ja nyt jos ajatellaan ihan työelämää, niin kuin mä sanoin, että 4-5 tuntia päivässä, jos aktiivisesti sä teet, joo, niin sä teet siinä sen 15 tunnin edestä. Mutta nykyisin yhteiskunta on sellainen, että sun pitää hengaa siellä 8 tuntia, joo, 3 tuntia on ihan turhia palavereja. On siis täytyyhän ihmisten niin kuin tavata ja kohdata niin kuin näin, mutta se, kun sä huvikseen kohtaat siellä, niin ne palaverit sitten sössii se homma. Esimerkiksi mä menin aikoina, kun oli ihan normaalisti työelämässä, niin mä menin aina niin aikaisin töihin, kun vaan voin. Mä tein tunnin 2 aikaa sen päivän duunit. Sitten tulee kaikki, mennäänkö kahville, tehdäänkö sitä tätä kivaa, hei. I think the first one that made a really big impact on me was Peter Drucker in The Effective Executive. And right in there he says, work in focused blocks of uninterrupted time on single focus projects, minimum a couple of hours, you know, and like ideally longer than that. Because if you stop and start things, it's very unproductive, you know, this idea that if you get interrupted while you're doing something, like a focus project that takes a while to do, if you get interrupted and then you come back to that project and you start again on the project, from when you start again, it takes about 20 minutes just to get to where you were when you got interrupted. You've got to get back up to speed and get your mind back up there. Jos on makea, että se sosiaalinenkin elämä ja sitä tarvitaan, mutta nyt kun aikana ihan bisnekset on mennyt nurin ja sitä sosiaalista elämää ei juuri ole ollut niin kuin firmoillakaan. Joo. Mullakin siis näiden K-vuosien aikana jäänyt paljon pois tämmöistä, että mä oon tykännyt hirveästi vaikka esiintyä ympäri Suomea. Muutenkin keikkailla ja tehdä ihmisten kanssa asioita, siis olisi sitten vaikka tuotekehityspalaveria tai
tavataan jonkun tyypin kanssa ja mietitään, että miten muutetaan näitä ja näitä asioita vaikka Suomessa tai mitä vaan, niin kaikki tämmöinen jäänyt ihan supervähin ja osittain myös sen takia, että mulla on liikaa vääriä ajatuksia, niin tiettyihin piireihin en ole joko kelvannut tai sitten en ole välttämättä halunnutkaan. Sitten jäänyt paljon tekemään yksin koneella asioita ja nyt mä oon alkanut korjaamaan sitä tilannetta ihan vaan just sillä, että niin kuin esimerkiksi nyt tässä, mä vaan meen tekemään inspiroivia asioita inspiroivien tyyppien kanssa ja sitten mä oon taas elossa. Ja sitten jos siitä lisäksi tulee vaikka rahaa, niin se on tosiaan bonus siihen päälle. Tänään esimerkiksi niin mä lainasin MobilePaylla pienen rahasumman junalippuun, mutta mä myöhemmin taas tänään, kun mä menen jeesimään erinäisiä ihmisiä, niin mä taas saan sieltä kyllä sitten rahaa. Mutta mua ei tippaakaan haittaa tuo tilanne tällä hetkellä, koska nyt mä oon taas elossa. Että se on niin, niin paljon arvokkaampaa. Ja monilla saattaa olla se, että kun on tottunut olemaan sille vähän niin kuin kuolleessa tilassa, mutta on kuitenkin turvallinen duuni, ja nyt sitten tapahtuu näitä asioita, mitä nykyään maailmassa tapahtuu, ja menettää sen duunia, ja sitten on silleen, että tarvitsisi jotain keksiä. Niin se on vähän niin kuin Tony Robbins sanoi, että it's not about your resources, it's about your resourcefulness. Eli ei niinkään se, että miten paksu pankkitili sulla just nyt on, vaan miten kekseliäs sä oot. Jos sä olisit reppureissa aina maailmalla, vaikka nolla budjetilla, niin keksisit sä keinoja. Ja jos keksisit, niin se voisi olla tosi kivaa. Kenelläkään oikeasti ikinä ongelma ei ole rahan puute, vaan semmoinen passiivinen apatia. Ja se, että kun on ollut niin pitkään niin turvallisuushakuinen ja passiivinen, niin sitten ei oikein ei osaa niin kuin elää elämää, luoda tyhjästä jotain huippua. Siis mullakin viime aikoina, viime päivinä on ollut paljon semmoista, että mä oon vaan alkanut fiilistelemään jotain mielikuvia, että miten elämä voisi tuntua ihan hullun siistille. Että vitsi, mä haluaisin mennä vaikka Joensuun ja perustaa bändin. Siis silleen, että en mä usko, että mä menen Joensuun ja perustan bändin, mutta semmoinen vaan jotain, mistä saan fiiliksiä. Ei voi tietää. Niin, ei voi tietää. Mutta pointtina vaan niin kuin saada kiinni jostain sellaisesta, mikä tosiaan saisi mut heräämään eloon. Ja sitten yhtäkkiä tulee jotain puheluita jostain. Ja sitten mä oonkin menossa jonnekin kivaan paikkaan tekemään biisiä. Ja suunnilleen perustan bändin jonkun tyhjikaa tai tälle. Et toi on se juttu, että sen sijaan, että tavoittelisi sitä sellaista valheista turvallisuutta, niin fiilistele niitä fiiliksiä, mitkä saa sut heräämään eloon. Ja sitten kun sä vaan vaikka soittelet puheluita ihmisille tai jotain, niin yhtäkkiä vaan vitsi alkaa asioita tapahtua. Joo, tuossa on monta asiaa hyvää ja ehkä kaksi semmoista, mitä ehkä tuosta tullut läpi, mutta se, että tämä turvallisuuden hakuisuus ja pelko, jos kaikki lähtee joko pelosta tai rakkaudesta. Rakkaudesta käsi kun tekee, niin kaikki on hyvin, mutta pelosta käsi kun tekee, se vaikuttaa terveyteen. Sulla tulee stressiä, sulla tulee huolia ja se on suora vaikutus sun terveyteen. Eli ei se ole pelkästään vaan, että sä et elä, vaan sä oikeasti te tuhoat terveyttä myös sillä tavalla. Totta kai hyvä stressi on, että nyt sulla on deadline, 5 tuntia tehdä tämä pulkkaa, niin se on hyvä. Mutta se, kun se jatkuu viikko tolkulla, niin se on huonoksi. Ja sitten tästä vielä, niin kun, mulla on yksi henkinen hyvä kaveri, Pasi, joka, hän on myyntijohtaja ja tämmöisiä, niin hänellä ei ole koskaan mitään niin kun, tavoitteita. Sieltä tulee joku maajohtaja, sanoo, mitä sun tavoitteita, numerot. Ei mulla ole mitään. Hän tekee ihan niin kun, täysin henkisyydestä käsi. Hän menee tapaa asiakkaita, hän juttelee niitä näitä, 5 minuuttia bisnestä, 2 tuntia näistä asioista. Joo. Ja sitten se on bisnes, ei sitten edes kysytä, että hei, tuliks bisnes, aina se tulee. Joo. Koska sä oot luonnollinen, etkä sä vaan hae sitä bisnestä. Se vaan tapahtuu. Joo, siis ne on mullekin niin isoja asioita vähän niin kuin oivaltaa taas uudestaan, että kun puristaa mailaa, niin peli ei kulje hirveän hyvin. Ja esimerkiksi nytkin, kun mä menin tonne ihme Parolaan tekemään sitä biisiä, mä tulin sinne joskus päivällä, aamupäivällä, ja mä olin vähän just väsynytkin, ja fiilisteltiin siinä, mentiin uimaan, ja mä taisin nukkuukin vähän siellä uimarannalla, ja oli kiva uiskennella oikein pitkään ja sitten joskus kuuden jälkeen me sitten tuli semmoinen vaan, vähän niin kuin se yhteinen energia vei siihen, että no niin, ruvetaan tekemään biisiä. Ja sitten se, mä saan kirjoitettu ne lyriikat ja saatiin kaikki nauhoitettu ja kaikkea niin kuin johonkin samassa päivässä. Puoleen yhden mennessä. Koska oli niin huikea fiilis vaan ja just siinä vähän istuskelin puun alla ja kirjoittelin riimejä ja tälle. Samoin kun tehtiin 5 vuotta sitten jotain Supermarket Survival-verkkokurssia, niin se oli aina sitä, että mä tulin sinne Tampereelle, ellen ollut siellä jo yötä ja sovittiin tapaaminen ehkä 19 tai 18 johonkin, yleensä johonkin vakiokivan kahvilaan ja tilattiin siitä jotkut pikkujutut. Saatettiin mennä ehkä lounaalle tai miten vaan, mutta just toi mitä sanoit, että saattaa olla pari tuntia sellaista elämästä niin kuin jauhamista ja sitten jompikumpi oli vaan sille, että pitäisikö mennä kuvaamaan? Okei, mennään kuvaamaan. Ja sitten tullaan hyvissä fiiliksissä sinne johonkin markettiin, että tämän päivän aihe on vaikka maitotuotteet. Niin okei, no joo, mennään sitten tuosta, sä voit liikkua noin ja tälleen. No niin, okei. Ja sitten vaan ykkösellä purkkiin hyvällä meiningillä. Totta, joo, tämmöinen liikasuunnittelu voi tappaa se innovaatio keskeisesti, että tavallaan kun se tulee inspiraation kautta, niin teidän biisistähän voi tulla kunnon viraali hitti.
Että sitä ei tiedä, se jää nähtäväksi. Joo, ja nimenomaan mulla ei ole yhtään semmoinen puristava fiilis, semmoinen, että toivottavasti siihen nyt tulee, vaan mä sain viettää tosi huikean päivän, ja mä oon jo viettämässä seuraavia tosi huikeita päiviä, ja sit jossain vaiheessa mä ehkä kuulen, että nyt se biisi tuli ulos. Ehkä. Mutta jos sen kuulen, niin ihan sama, mua vaan naurattaa se koko asia, koska oli niin hullu hauskaa. Ja sit mä voin kertoa vielä 10 vuoden päästä tarinaakin siitä, kun olin tekemässä biisiä. No todellakin, niin kuin, että uudet kokemukset tuo niitä inspiraatioita ja uutta niin kuin, tavallaan, ja sun elämää niin kuin, näkemystä eri tavalla, että en mäkään osaisi ajatella, minkälaista on biisin tekeminen. Mä oon vaan nähnyt, mitä sitä jotkut tekee, mutta varmaan sitten sielläkin löytyy erilaisia, että jotkut tekee silleen, miten Beatles, tai jotkut tekee sitten jotenkin loogisesti tai muuten, mutta mielenkiintoinen kokemus on sulla. Joo, ja sitten vielä toi, kun just sanoit tuosta, no vähän niin kuin se egoki ja rakkaus, molemmat on monikäsitteisiä, niin mun mielestä just se rakkaus, mitä sekin tässä tarkoitat, niin se on nimenomaan semmoinen rakkaus, mistä voisi käyttää myös sanaa ilo. Tai se on vähän niin kuin rakkauden ja ilon sekoitus, että sä teet rakkaudesta lajiin, kun sitten taas liian usein, jos mä sanon sanan rakkaus, niin sitten joku siellä kuulee yhtä kuin läheisriippuvuus tai just semmoinen hirveä attachment. No, tässähän mä kerron myös monia rakkauden muotoja. Ja no se rakkaus, mikä on se syvin rakkaus, niin ehkä se olisi lähimpänä äidin rakkaus, mutta sekin muuttuu sitten hyvin äkkiä. Mä rakastan sua sit, kun sä peset noi tiskit tai teet tota tai tota. Se on ehdollista. Se on niinku just sitä, tai Hollywood-rakkaus. Se on, ai ihanaa, rakastaa. Mä rakastan sua loppuun asti tai muuta. Se on semmoinen syvällinen tunne, joka on niinku vaan, että sä vaan rakastat kaikkea. Se on niinku lähimpänä. Mutta äidin rakkaus ehkä meidän niinku käsityskyvillä voisin kuvitella. Vähän mäkään äiti on, mutta voisin kuvitella. Tai mun lapsen rakkaus niin on samanlaista pyyteetöntä. Joo, ja mä koen silleen, että mä niinku rakastan elämää sitä enemmän, mitä vähemmän mulla on sitä attachmenttia siihen. Eli mitä enemmän mä pääsen siihen tilaan, että jos mulla esimerkiksi nyt vaikka loppuisi rahat ja sit vaan kuolisin nälkää, niin että mä olisin niinku fine sen kanssa, niin siitä lähtee se, että vitsi, mä itse asiassa rakastan tätä olemassaoloa. Että niin kauan kuin se on just sitä puristavaa, että apua, toivottavasti rahat loppu, toivottavasti en kuole, tai jotain tämmöistä, niin ei se ole kivaa. Joo, no se on, jos ajatellaan vaikka esimerkiksi Filippiineillä on paljon käynyt siellä ja ihminen nukkuu tuossa pahvin päällä ja silloin vaan sortsit. Ja se on hymyilee, se on onnellinen. Suomessa ihmiset tienaa rahaa, niillä on vaikka mitä asunnot, autot, ne ei ole onnellisia. Tämä on niinku semmoinen ihan pointti, että hei, meidän pitäisi olla onnellisia monesta asiasta. Ja mehän ollaan maailman onnellisin kansa. Niin tutkimusten mukaan. Joo, ja tutkimusten mukaan meillä ei ole korruptiokaan täällä. ei tietenkään, eikä mitään montaa muutakaan asiaa. Joo, ja tutkimusten mukaan se suvittumainen pomo, kun sulta tehdään kyselytutkimus, niin sä vastaat, että se on ihan maailman paras pomo. Joo, ja tästä mulla on ihan henkilökohtaisia kokemuksia, joista saatan myöskin kirjoittaa kirja, mutta se, että työntekijöiden kesken niin kuin huomata, että tämä ei mene hyvin esimerkiksi täällä töissä, sitten kun tulee pomon kanssa keskustelu, niin mulla on niin kuin puukotettu selkää. Mä kirjoitin A4, että mitä epäkohtia on, niin kaikki muut oli, hei, tämä on fine, me tykätään olla täällä. Eli pelko siitä, että mä menetän työn. Joo, joo. Joo, siis mäkin olen ollut sellaisessa tilanteessa, missä yhteen firmaan tuli semmoinen, en sano nyt tarkemmin, mutta sellainen tietynlaiseen johtavaan asemaan semmoinen yksi tyyppi. Itse asiassa mä en heti huomannut, mutta mun jotkut kaverit, jotka ei kuulunut siihen firmaan, huomasivat, että tämä tyyppi ei ole missään nimessä hyvä. You have to completely change the way that you look at the world, okay? Dan Sullivan, who we mentioned before, he's got a great way of framing this. You have to move from a value extraction paradigm to a value creation paradigm. Oh, I've never heard that. That is so perfect. That is okay. So perfect. Most people try to extract value from the world. Or from their employer. Or from their employer. And that's where we're getting into rampant consumerism and screwing up the planet. They're trying to extract. And they just, no one ever taught them, you could create value from nothing. You can literally put things together and innovate, and it feels so much better, and it's better for everyone. Ja sitten mä aloin itsekin sitä vähän miettiä, sitten aloin kuulla lisää tarinoita, että monet sen firman yhteistyökumppanit lähti kokonaan pois yhden tapaamisen jälkeen sen ihmisen kanssa. Sitten mä selvitin vähän oman verkoston kautta ja selvisi, että okei, ei sen se CV oikeasti olekaan niin hyvä kuin miltä se näyttää, että se on oikeasti saanut potkut vähän niin kuin joka paikasta, mutta sen voi merkata jollain toisella tavalla sinne. Ja sitten mä huomasin, että eihän se tiedä niin kuin siitä sen alasta oikein juuri mitään, eikä myöskään tiennyt siitä alasta, millä me oltiin, eikä siitä firmasta, eikä siitä missiosta, eikä yhtään mistä, että se oli niin C-luokan playeri kuin voi olla. Brad Smart, who wrote the book Top Grading, who I mentioned before, probably the smartest guy maybe that's ever lived in the area of recruiting and interviewing and hiring. He talks about this notion of A players, B players, and C players. And he says some interesting things about C players, and the more I've thought about it, the more I've looked around it, I went, wow, he really gets something here. A C player, right, an underperformer, someone that's just not right for that role, maybe not
intrinsically motivated person who's not in it for the excellence and to be great. C players not only don't perform, they don't not only deliver results that are poor, but they also turn A players into B players and C players. And they are like A player repellent. If an A player comes into your business and looks around and sees a bunch of C players, it's like, that is not where I want to be. And in fact, I've watched in our own business, when there's a C player interacting with some A players, the drama is just unbelievable. The A players are freaking out. They're like, this person's not performing. Like, we got to do something. This is a bottleneck. They're in our way. We can't get stuff done. So be very careful, because if you hire someone that's a C player and you bring them on your team or you keep them, they're going to turn A players into B and C players, and they're going to scare away the other A players. Mä olin sen firman sisällä ainoa, joka sanoi noista tosi suoraan. Sitten lopulta saatiin sellainen kokous, että siinä oli eri osastojen johtajat saman pöydän ääressä. Mä pidin avauspuheenvuoron, kerroin kaiken, mikä tässä nyt on mennyt pieleen ja näin. Ja sitten jokainen niistä sanoi niin kuin periaatteessa samat asiat, että joo, sen kanssa ei ole yhteistyö sujunut ollenkaan. Se on ollut ihan kauheata, me ollaan oltu ihan hajalla. Ja se oli eka kerta, kun kukaan siellä firman sisällä uskalsi puhua ääneen. Sitten sovittiin, että kun se firman toimitusjohtaja ikävä kyllä ei ollut paikalla, se oli ainoa, joka ei ollut paikalla siinä kokouksessa, eikä myöskään tämä kyseinen tyyppi, mutta me sovittiin siinä, että nyt se tyyppi saa lähteä. No sitten siitä seurasi vaan se, että toimitusjohtaja piti kehityskeskustella sen tyypin kanssa, ja sitten se sai kuitenkin hyvät liksat ja ilmeisesti osuuden ja kaikkea tämmöistä, ja sitten kaikki vaan pitää suunsa kiinni ja yrittää vaan pitää oman työpaikkansa. Eli just toi, että jos ei ole valmis menemään siihen, että ok, mä oon fine kuolla vaikka nälkää, että mä oon fine sen kanssa. Ihanaa, että saan tässä olla vaan rennosti ja sitten odottaa, että se kuolema tulee tai jotain. Niin siinä silloin sä pystyt olemaan oikeasti niin kuin useful human being. Eikä se, kun sä kuuntelet tätä, niin mun ei tarvitse sitä sanoa, mutta kai sä ymmärrät, että minkälaisia niin kuin englanniksi sanottaisi tooleja, eli semmosia vitsi pelinappuloita, noi kaikki tyypit on, ihan vaan sen takia, että no en uskalla heittäytyä elämään. Että mulla on vaan tää yksi suunnitelma, mutta kun se on niin hyvä semmonen syvällinen ajatus, niin kuin joku Kevin Trudeau joskus opetti, että melkein kaikki parhaat asiat on aina sun tutkaruudun ulkopuolella, eli sun tutkaruudulla on kaikki ne asiat, mitä sä jo tiedät ja näet, että okei, mä tiedän, että Atte on olemassa, mutta mä en tiedä vielä, että joku Kari on olemassa, jonka mä voisin ehkä tulevaisuudessa tavata, ja sen kanssa voisi olla ihan hullun siistiä, ja syntyy vaikka miljoona bisnekset tai mitä tähän tällaista. Eli Kari on tällä hetkellä mun tutkaruudun ulkopuolella, mutta jos mä keskityn vaan Atteen, mä oon silleen, että okei, nyt mä pidän kiinni Atteesta, kun mä oon tavannut sen, ettei se lähtisi pois, niin silloin mä en ikinä tule tapaamaan sitä Karia, ja se miljoona bisnes jää syntymättä. No joo, tää on hyvä pointti, että tavallaan jos lukkiutuu johonkin tiettyyn skenaarioon tai tietynlaiseen asiaan, että tässä pitää käydä näin. Esimerkiksi, että tähän mä haluan, niin mä ohjaan itseäni tähän. Niin silloin sulla jää kaikki ne, mitä sulla on eteen tulossa, niin ne jää kokematta silloin. Ja sieltä tulee ne parhaimmat yleensä. Joo, koska siis kaikki parhaat jutut, mitä mun elämässä nyt on tai on koskaan ollut, niin jossain vaiheessa sitä ennen ne on ollut sen tutkaruudun ulkopuolella. Niin voisi olettaa, että siis voisi sanoa näin, että elämä on semmoinen mekanismi, joka jatkuvasti tuo ja haluaa ja pyrkii tuomaan sieltä tutkaruudun ulkopuolelta mulle uusia asioita. Ja uskoakseen tähän ei tarvitse edes uskoa mihinkään henkisyyteen, ei tarvitse edes uskoa mihinkään energioihin tai maailmankaikkeuden hyvään tahtoon, koska ihan pelkkä logiikka riittää, että kaikki hyvät asiat, mitä sulla on ikinä tullut, ne on tullut sieltä ulkopuolelta aina. Ei kellään oikeasti ole mitään semmoista kommunistista 5-vuotissuunnitelmaa, joka sitten toteutuu just sellaisenaan, että sä tiedät nyt, että ketä sä tuut tapaamaan 5 vuoden päästä ja mitä mahdollisuuksia silloin tulee. Sä voit kyllä suunnitella, mä menen nyt 5 vuodessa opiskelemaan ja sitten tuohon firman töihin ja näin, mutta se ei ole niin siistiä elämää kuin mitä elämä haluaisi sulle mahdollisesti tarjota. Aivan, ihan samaa mieltä, että kannattaa olla avoin. Mulla on tulossa lokakuussa Tietämättömyys tappaa -niminen kirja, jonka alaotsikko on Terveysuskomusten oikaisu terveystieteellä, jossa mä käsittelen paljon niitä asioita, miksi uskomuksien muuttaminen on vaikeaa tai myyttien muuttaminen. Ja sitten siellä on paljon näitä terveysuskomuksia auringonvalosta, joka on niin kuin lääkäri taivaalla, mutta meillä on kerrottu kaikki väärin. Tai vähäsuolaisuus on täysin väärin, vaikka mitä. Siellä on monennäköisiä juttuja. Se on niin kuin huippukirja, joka tulee lokakuussa. Se kannattaa ennakkotilata. Nimittäin se viedään käsistä, enkä mä tiedä, koska toinen painos tulee. Onko minkä kokoinen se eka painos? Onko tietoa vielä? Mä en tiedä yhtään sitä, että se tulee niin kuin ennakkotilausten mukaan. Mä aloittaa se 7 vuotta sitten kirjoittaa. Mä kirjoitin sitä ensin englanniksi. Never die for ignorance. Joskus luin jotain, en muista enää lukuja niin tarkkaan, mutta tyyli, että jokainen euro, minkä laitat tuotekehitykseen, niin voi tuottaa vaikka
2 tai 1,5 euroa takas. Jokainen, minkä laitat markkinointiin, niin voi tuottaa vaikka 10. Jokainen, minkä laitat tieteen rahoittamiseen, voi tuottaa vaikka 15. Jokainen euro, minkä laitat lobbaamiseen. Eli poliitikkojen ja muiden päättäjien lahjomiseen tavalla tai toisella käytännössä, niin saattaa tuottaa jotain ihan järjetön paljon. Että se on hirveän kannattavaa. Kyllä, joo. Ja Jenkkilässä esimerkiksi on enemmän lobbaajia kuin itse niitä senaatissa tai muualla olevia edustajia. Kaiserhän jäi kiinni aikoinaan korruptoin silleen, että se lahjo lääkäreitä ja vääräisi kaikki testituloksia. Joku tulehduskipulääke, mitä mä kerron tuosta kirjastakin, sai 2,3 miljardin sanktiot siitä. Sen voi lukea sieltä senaatin sivuilta ja näistä oikeusministeriön sivuilta. No, mutta ne laski 1+1 toiseen, että hei, me saatiin kuitenkin vaikka 20 miljardia tästä voittoa, niin hei, meidän kannattaa valehdella, kun se on tuottosampi biisi, kun kertoo totta. Yeah. Mitäs, onko sulla ajatuksia siitä, että kun mä siis nykyään huomaan, kun mä oon melkein missä tahansa, missä mä tälleen yleensä hengaan kaupungeissa, tai just vaikka kotona, ja siinäkin missä mä nukun, niin mä katson silleen, että 4G:tä täydet palkit, katsotaan paljon 5G:tä, sitäkin on täydet palkit, tai joskus jopa saat mennä aika syrjäänkin, niin silti, niin, ja sitten esimerkiksi vaikka Ilkka Tianenkin on mitannut näitä säteilytasoja, tai tyypit, jotka näitä mittailee erilaisilla mittareilla, sanoo just silleen, että ei vitsi, että tässä kohtaa, vaikka Turun keskustassa, niin vuosi sitten oli 10 kertaa pienemmät, että taas vuoden aikana 10-kertaistunut tasot ja silleen, niin mitä ajatuksia näistä? No joo, kirjassakin kirjoitan sivun verran siitä, että niin kuin on tutkittu, että missä on eniten säteilyä, 4G, 5G, mikroaaltosäteilyä, niin siellä on korkeimmat kuolleisuusluvut kona ja muuta, että siellä on tietynlainen korrelaatio suoraan, että tuleeko se siitä. Sitten se vaikuttaa niin kuin vereen, mitä se nyt teki, tahmasuutta ja mitä kaikkea se tekee, 4G:kin jo. Ja itse asiassa tämä puhelin nyt, mulla oli joskus aikoina vähän erilainen puhelin, siis semmoinen vanha, kun mä olin Nokialla duunissa. Mehän saatiin puhelimet, no puhuin siellä pari tuntia päivässä tälleen, niin aina tuli pää kipeäksi, mä havaitsin itse semmoisen tietyn herkkyyden, jos pitkään puhuin, sitten kun normaali lankapuhelimet, ei mitään. Eli niin itse on havainnut sen niin pääkivun ainakin, että niin vaikka mitään muuta ei ole tullut todennäköisesti, mutta se, että niin mulla se vaikuttaa kyllä, että en mä nyt nykyisin mielellään todellakaan puhu kuin minuutin tai tälleen, että muuten sitten pidän sitä tossa tai pidän niin piuhoissa. Joo, toi on hurja juttu, koska mäkin muistan jo ehkä 90-luvulla jo sen alkoi silleen huomata, että pitää välillä vaihtaa korvaa. Mutta mullakin on ollut sellainen mittari jossain vaiheessa, niin huomasin kyllä, että jos oli vain 3G pelkästään päällä, niin sitten, että okei, tuli tietyt lukemat, sitten 4G, niin ihan siis, että se on niin kuin ihan hurjan paljon voimakkaampi. Ja 5G:tä mä en olisi mitannut, mutta mä oon kyllä huomannut, että jos mulla on 5G päällä, niin vitsi toi akku kuluu nopeasti. No se taitaa olla niin kuin kuormitus niin älytön, se on joku 1000 kertaa tai jotain, en mä edes muista, mutta se on siis ihan, niin kuin, ihan älyttömän paljon suurempi, koska niitä tarvii olla hyvin tiheesti, se on ihan erilaista teknologiaa siinä mielessä. Ja nythän niitä rassattiin tuonne päiväkoteihin ja muualle niin kuin korona-aikana, että siellä oli hyvä laittaa näitä 5G-antenneita sinne tänne. Ja mulla on yksi tyyppi, joka on sähköallerginen tai tällainen, niin hän on vuorannut kyllä niin kuin oma huoneensa sitten niin kuin alumiinifolioilla mittarilla kattoon niin ihan ok. Lähellä on iso pylväs siellä. Joo. Ja silloin kun näitä 5G-mastoja rupesi tulemaan, niin mullakin esimerkiksi yksi kaveri Britanniassa sai jonkun, oliko se niin kuin kaulaa, jonkun syövän tai jotain tämmöistä, ja sen joku lääkäri, millä hän aina kävi, joka tietää aika laajasti asioista, kysyi vaan, että onko sulle tullut jotain 5G-mastoa lähelle, ja se oli silleen, että itse asiassa joo, tuohon ihan viereen katolle tuli silleen, että okei, nyt sun pitää muuttaa, että näitä on nyt ihan liikaa tullut just silleen, että kun on tullut se masto lähelle. Mutta jo 4G:nkin aikaankin muistan hyvin, kun yksi, no nyt en sano nimeä, mutta semmoinen aika kuuluisakin kaveri, hänen elämä meni ihan pipariksi, että hänen, mä en muista kummassa järjestyksessä oli toinen, oliko se ensin vai myöhemmin, että oli joku hometalohommeli. Ja mä sitten autoin häntä parantua siitä, vähän neuvoin jotakin tuotteita, mitkä auttaa kehoa puhistua. Hän oli siitä tosi kiitollinen, mutta joko se oli ennen sitä tai ehkä se oli sen jälkeen, niin hän muutti sitten uuteen asuntoon. Mutta sitten alkoi saada ihan hirveitä oireita. Ja sitten just kun siihen oli just asennettu jotenkin, no ehkä parikymmentä metriä ikkunasta joku 4G-lähetin. Ja sitten piti taas muuttaa jonnekin syrjempään ja sitten alkoi taas paranee. Mutta uskon, että totta kai voi olla jotain semmoista ehkä hormetista tai ainakin semmoista, että kyllähän ihmiset sopeutuu, siis sanotaan, että jos täältä menisi nyt johonkin mihin liian Pekingiin, niin voisi tosi huonosti, koska ei ole tottunut semmoiseen saasten määrään. Ja okei, siellä ne ihmiset on paremmin tottunut siihen. Eihän se silti hyvä juttu ole tottua sellaisenkaan, mutta joo. Siis ainakin
Mä oon nyt menossa tästä Ilomantsiin, missä tuskin kuuluu 4G-täkään, niin kyllä mä ainakin nukun siellä ihan älyttömän hyvin. Joo, siellä voi olla jo lähestyy porotkin kohta sinne, mutta joo, siis monta asiaa vaikuttaa moniin ja kyllä nyt jos asiantuntijat kuuntelee, niin mitä vähemmän tätä sähkömagneettista säteilyä, niin sen parempi se on terveydelle. Ja kyllä siitä on ihan faktaakin, mutta sen ei ehkä tuo piikkikirja nyt se ensimmäinen pointti, että siellä on paljon muitakin tällaisia, miten meille pimitettiin polio. Polio pystyy välttämään, siis polion vakavan muodon täysin ruokavaliolla. Se keksitti jo 1941, tehtiin kokeita ja sitten kirjoitettiin kirjakin, 55, mutta silti Salk ja nämä Sabinit keksi näitä kotteita, jotka oli sitten todella turmallisia ihmisille. Minkälainen se ruokavalio sitten oli? Ruokavalio tarkoitti sitä, että no ensinnäkin mennään siihen, että Salk niin kuin mietti niitä, että minkä takia niin kuin esimerkiksi kesällä ja loppusyksystä aina oli lapsilla tai ylipäätään oli jo esiintyjä. Näin poispäin. Ne oli oikein juurella, mutta se ei halunnut katsoa, että minkä takia se oli. No, kesällä juodaan paljon limpparia, syödään jäätelöä, karkkia ja tällaisia. Sokeri ja tärkkelys, eli hiilarit, ne nostaa verensokeri ja sitten ne laskee. Tämä Sandler, lääkäri, joka sitä tutki, niin hän havaitsi, että apina ja ihminen on ainoa, jolla on polio. Kani esimerkiksi on täysin resistentti, mutta sitten kun se laittaa insuliiniin ja sitten virus, niin kanikin, se oli vuorokausi se kuoli, jo taikka halvaantui. Ja se on myös muihinkin viruksiin, tämä ei ole ainoa, mutta siitä on niin kuin faktaa enempikin. Myös sitten esimerkiksi inuitit, eskimot, niillä ei ole juurikaan ollut korona, ne on päässyt tosi helpolla siellä. Nykyisin puhutaan ketosta tai karnivoresta tai tästä vähän hiilarista, se on terveellistä. Onko lääketellut sitä mieltä? Ei, hiilari pitää saada. Mullekin on nyt tullut tämmöinen kesähiilari maha, mutta kohta se lähtee taas ketossa veke, mutta suosittelen kyllä niin kuin lukea tuon kirjan oikeasti. Siellä on niin paljon semmoista asiaa, mitkä niin kuin myös antaa semmoista 100 työkalua tai keinoa myös niin kuin välttää niitä pahoja muotoja. Joo, ja multakin on vuosien varrella aina paljon kyselty, että mikä auttaa mihinkin, mutta mun pitäisi aina muistaa ja osata vastata, että ennen kuin edes otat näitä kaiken maailman tuotteita ja muita käyttöön, niin et sä näitä tarvitsisi, jos sä et puputtaisi sokeria, valkovehnää, ultraprosessoituja maitotuotteita hirveän paljon, näitä ultraprosessoituja hirveitä siemenöljyjä ja kaikenlaista sellaista superprosessoitua teollisuusruokaa, minkä tunnistaa siitä pitkästä E-koodiluettelosta. Et jos sä vaan tavalla tai toisella saat niitä niin kuin päivitetty johonkin parempi versio, että osta vaikka edes se luomujatski mieluummin tai jotain. Et ei se terveys saa olla kiinni siitä, että sulla pitää olla nämä 100 ravintolisää ja 10 jotain ihme infrapunalaitetta. Joo, ihan samaa mieltä. Mun kirjassa Tietämättömyys tappaa puhuu paljon näistä ruoka-asioista kanssa. Ja vaikka äidinmaidon korvike on ihan semmoinen, mikä ajatellaan, että se on tosi terveellinen. Ei ole. Ei ole. Se on, kannattaa lukea se. Mä sanoin, että sen jälkeen niin kun äiti miettii, että antaako enää lapselle äidinmaidon korviketta. Se on meinaan niin raadollinen, että on siis valitettavasti auto-onnettomuudessa on kuollut ihan pieniä lapsia. Jos on verrattu niitä ruumiinavauksessa, niin niiden sydämen aorttaan on alkanut tulee kovettumia tai muita ahtaumia niillä vain, jotka ovat syöneet näitä äidinmaidon korvikkeita. Wow. Joo, toi on ollut mullekin semmoinen aika läheinen asia. Et se on niin hirveetä, että Suomessa ja ilmeisesti muuallakin maailmassa nykyään niin aikamoisen tuommoisen mafia-aseman ja monopolin nämä Nestlet ja muut on jotenkin saanut. Että sä et niinku sais antaa, siis sä löydät helposti netistä, että mitä tuollaisessa tilanteessa on perinteisesti tehty. Että okei, no niin, pastoroimatonta vuohenmaitoa ja sitten siihen joku 1/3 jotain hyvää vettä, vaikka lähdevettä sekaan, jotta sen koostumuksen saa tuolleen lähemmäs äidinmaito. Eihän se tietenkään ole sama kuin äidinmaito, mutta ei siinä ensimmäisenä ainesosana ole myöskään joku glukoosi, fruktoosi, myrkky, siirappi. Joo, totta, niin kuin äidinmaidon, siis rintamaitoa parempaa ei tietenkään olekaan, että se on lapselle, siellä on ne suojaavat aineet, ja varsinkin omasta äidistä, mutta jos ei sitä saa, niin kyllä siihen kannattaisi saada jostain äidistä. Mutta semmoinen esimerkki oli jostain autiolta saarelta, jostain, oliko Indonesiassa tai muualla, niin äiti oli valitettavasti kuollut synnytykseen ja lapsi jäi henkiin, eikä siellä ollut ketään muuta, joka olisi voinut antaa mitään, niin kookkosmaidolla ne syötti sitä vaan, ja hänestä tuli ihan terve. Pienokainen, mutta sitten kun ne yritti saada siellä maassa sen merkin siihen kookkosmaitoon, että tätä voisi antaa lapsille, niin nämä Nestlet ja muut vastaavat, niin kuin sanoit, että ei voi, että et voi tehdä, koska meidän bisnes menee. Joo, ja se on niin kuin hyvä ymmärtää, että nämä kaikki isot firmat, korporaatiot, ne on täysin psykopaatteja, eli
ei tuossa vielä kaikki, vaan Nestlehän on saanut aika paljon lokaa niskaan siitä, että se on varsinkin kehitysmaissa mainostanut isosti ja yrittänyt luoda sellaista mielikuvaa, että heidän tämä superhalpa, huono, keinotekoinen tuote, jopa myrkyllinen tuote, olisi itse asiassa parempi kuin äidinmaito. Että toi tuommoinen rintaruokinta, että se on vähän niin kuin so last season, että ostat tätä parempaa tuotetta ja säästä sun rintoja samalla. Joo, se on ihan niin kuin puppu. Eihän semmoista voi ollakaan, kun siellä on niin kuin, muista onko satoja niin kuin erilaisia vasta-aineita, mitä se lapsi tarvii, eikä niin kuin näissä parhaimmissa äidinmaidoissa on muutama ja niitä on vaan vähän. Niin kuin, että eihän se kata ollenkaan sama asia. Että kyllä se luonnollisuus on melkein kaikessa, niin kuin auringonvalossakin niin kuin ja kaikessa, niin se luonnollisuus on parasta. Jep. Mites tota, pomppa silmään tuossa kirjassa toi A-vitamiini, niin kiinnostaa vähän kuulla siitä sen vaikutuksesta immuniteettiin, että siitä ei yleensä tule puhuttu paljon muuta kuin, että älkää syökö sitä maksaa, siinä on liikaa A-vitamiinia, varokaa A-vitamiini, se on tosi vaarallinen. Se on ainoa, mitä nykyään A-vitamiinista tiedetään. Joo, mun tytär syntyi 27-28 vuotta sitten, niin silloin kun oltiin äitiysvalmennusjutuissa, niin just oli tullut tämä maksamakkara tai joku. Ja sitten sanottiin, että ei saa syödä, eikä sitä ole vieläkään mun mielestä kumottu, mutta hyvänä esimerkkinä vaan. Ja se A-vitamiini, en ole tutkinut sitä sen enempää, mitä tässä nyt on kirjoitettu ja mitä tutkimukset kertoo siitä, että se on niinku lisännyt näiden, varsinkin niinku kehitysmaissa, niin heidän niinku selviytymistä kaikista taudeista ja vähemmän niinku virustartuntoja, olikohan tuhkarokkoa vai vihurirokkoa ja tällaisia. Eli mutta sehän on hyvin halpaa ja totta kai kaikessa niinku vitamiineissa pitää tietää se kohtuus ja se tietty määrä, että se pystyy kyllä selvittämään, se ei ole vaikeaa. Joo, ja luonto on ainakin suht varma valinta, että mä en ole ikinä pystynyt syömään maksaa liikaa. Jos mä yritän, niin ei pysty. Että se maku muuttuu. Siinä vaiheessa, kun keho ei halua sitä enempää, niin se muuttaa sen maun pahaksi. Ei voi maksaa enempää kuin fyrkkaa. Ei voi enempää syödäkään maksaa. Se myös. Ja mitäs sitten toi D-vitamiini ja sen yhteys K2-vitamiiniin, niin onko sulla siitä joku ajatus, että mikä olisi niiden hyvä suhde? No joo, suhdeluku, mä en muista, tämähän on niin kuin eri kirjassa, tämä on siis Tietämättömyys tappaa -kirjassa, missä mä käsittelen niin kuin auringonvaloa ja D-vitamiinia ja kaikkia sairastumisia varmaan 60 sivun verran, ehkä 80 sivua. Mä oon niin kuin fanaattinen niin kuin siitä auringonvalon niin kuin hyvistä vaikutuksista. Et mä en muista sitä tarkkaa suhdelukua, koska nyt mä oon kirjoittanut sen yli vuosi sitten ja odotan sitä oikolukua, että sitten pääsee taas penkoista uudestaan, mutta sanotaan niin kuin, että terveellisin tähän auringonvalo, kun se ottaa keskipäivällä, keskikesällä. Ei, niin kuin THL sanoi, että otetaan aamupäivällä, iltapäivällä. Jos käytät auringonsuojavoiteita, ei tule D-vitamiinia. Sitten siinä on se, että se blokkaa vaan UVB, eikä UVA, ja UVA menee syvälle sisään. Iho se vanhentaa, se kuluttaa D-vitamiinivarastoa. Eli täällä on niin kuin taas tämmöiset, niin kuin ne on kaikki täysin päinvastoin. Mutta se pitää tietää tarkkaan, sen takia sun pitää lukea muutama kymmen sivu, että sä ymmärrät oikeasti, mitä tässä niin kuin tapahtuu ja mikä on niin kuin se auringonvalo oikeasti se funktio ja ne terveysvaikutukset. Ei niin kuin autoimmunisairauksia ei ollenkaan, tai niitä on 10 tai 20 ALS, MLS, paksusuolen syöpää, mitä tahansa syöpää päiväntasaajalla. Joo. Just näin. Verrattuna täällä, että sehän menee niin kuin parabolisesti nämä kaikki sairaudet, niin onko se niin vaarallista? Tai sitten se, että esimerkiksi jos henkilölle diagnosoidaan, oliko ihosyöpä vai melanooma, niin sen jälkeen kun se rupeaa ottaa aurinkoon, se selvii paremmin ja se paranee. Että niin kuin, miksi? Joo, tietämättömyys tappaa. Niin, kyllä. Joo, mä muistan hyvin, kun toissa vuosikymmenellä semmoinen Jouni-niminen kaveri Joensuussa, hänellä oli muistaakseni Crohnin tauti, ja hän oli paljon sitten tutkinut kaikenlaista, viisas mies, ja löytänytkin, sai sitten lopulta apua siihen, varsinkin D-vitamiinista. Ja sitten hän näytti mulle ruutuun silleen, että kun mulla oli se MS-tauti ollut, että arvaa, kun tuossa toi käyrä laskee just kohti päivän tasaaja, niin arvaa paljon MS-tautia on just päivän tasaajalla. Ja sitten mä olin silleen, että no varmaan 10 siitä, mitä täällä tai jotain, 0. Joo, se on totta, että se on, ja ettei se, niinku, se on tosi tärkeää, että niinku mä oon sanonut, että lääkäri taivaalla, se on aurinko, mutta se pitää tietää, se on, meillä on uskostettu väärää uskomusta ja myyttiä ihan täysin siitä, mutta parhaat maailman tutkijat, jotka on tutkinut kymmeniä vuosia sitä, esimerkiksi Michael F. Holick, erittäin tunnettu, hän kertoi siitä, että hänen kirjassaan,
kertoi, että amerikkalaisnaiset kuolee 55-kertaisesti rintasyöpään sen takia, kun ne välttää aurinkoa, kun että ne kuolisi siihen, että ne ottaa liikaa aurinkoa. Ja eikä siinäkään kerrota sitä, että ne ottaisi edes oikein, koska jos ottaa auringonrasvoilla sitä tai muuten niin kuin väärää aikaa, niin se ei ole terveellistä välttämättä. Se voi olla jopa vaarallista, koska niin kuin auringonsuojavoiteet 75% niistä sisältää myrkyllisiä aineita, jotka vaikuttaa hormoniin ja vaikka mihin, niin kuin, että senkin takia ne on jo huonoja. Yeah. Et vaatteet on se paras suoja. Mene varjoon, pidä vaatteita, mutta on keskipäivällä auringossa. Sitten siinä on vielä tämä yksi juttu, mikä on mielenkiintoinen, niin kuin, että jos ei käytä auringonsuojavoiteita, iho alkaa pikkusen punottaa. Se kertoo sulle, mene pois auringosta. Mutta kun sä käytät auringonsuojarasvaa, se ei kerro sitä, koska se blokkaa se UVB, mutta UVA menee syvälle sinne vereen asti. Ja se tekee syöpää ja vanhentaa. Ja syö niitä D-vitamiinivarastoja. Eli just menet THL mukaan, niin menet metsään. Ja tosi pahasti. Joo, todella tärkeää tietoa. Ja sitten jos menee perus solariumiinkin, niin se on aika UVA-painotteista. Yleensä ei ole välttämättä ollenkaan sitä vaarallista UVBtä. Joo, siis siellä ei ole sitä terveellistä UVB:tä ollenkaan, jota, siis ja sitten voi olla erilaisia, jos on jossain ilmansaasteita tai jotain, niin, tai tämmöisiä asioita, niin voi tarkastella jotain tilastoja, niin oikeastaan silloin, kun tulee UVB:tä, mahdollisesti siis se UVB:n suhde UVA:han on niin kuin tärkeämpi. Eli että se olisi mahdollisimman korkea, eli mahdollisimman paljon UVB:tä suhteessa UVA:han. Ja sitä UVB:tähän tulee vasta, jos se aurinko on tarpeeksi korkealla. No se on periaatteessa noin, niin kuin tutkijat on saanut 45 astetta. Suomessa on 3 kuukautta, että voit saada edes kunnolla D-vitamiini. Jos otat ihan keskipäivällä. Niin, keskipäivä, niin kuin, että saattaa, oliko se toukokuusta niin kuin elokuun 10. päivää, sillä välillä keskipäivällä. Älä ota aamupäivä. Siellä sä saat muuta energiaa siitä, mutta älä ota niin kuin auringonoton mielessä sitä niin kuin D-vitamiinin mukaan. Mutta silmät tarvii aurinkoa. Meidän keho tekee kaikkea hyvää. Siitä sulle tulee hyvä fiilis, mutta älä niin kuin ottamalla ota sitä sitten. Niin kuin. Yeah. Paitsi ehkä poikkeuksena tuohon voisi sanoa, sit jos kiipeät vaikka johonkin korkealle kukkulalle katsoen sitä ihan auringon laskuun, niin sitten saat sitä ihanaa punavaloa. Kyllä, joo. On joo tällainen näin, mutta se ei taas D-vitamiini tee, mutta sä saat kaikkea muuta. Ja sitten esimerkiksi verenpainehan laskee aurinkoa ottaessa ja tämmöistä kaikkea niin kuin mielenkiintoista. Se niin kuin avaa kapillaareja, pieniä verisuonia meillä ja tällaisia. Et muuten punasolut ei pääsisi eteenpäin edes. Joo, siis se on ihan, niin se taitaa liittyä myös siihen typpioksidiin ehkä. Saattaa olla joo, en ole sen. Moneen, niin. Joo, ja mäkin olen törmännyt näissä biohakkerijutuissa, nykyään puhutaan paljon siitä, että kun on tämmöistä 4. asteen supernestettä, eli siis semmoista korkean pintajännityksen nestettä, mitä meidän solut käyttää ja mikä virtaa hyvin kehossa. Mitä sä saat, jos sä teet vaikka tuoretta vihermehua? Eli se on just tämä, mitä mä puhun siihen tietämättömyystappaan, eli easy water. Eli tavallaan se on niinku energisoitu, ja mä kerron siitä varmaan 30 eri metodia, mikä on auringonvalo yksi, tai infrapuna ja sauna, kaikki lämpö tekee tätä, tai spinnaat niinku mehuja. No vihermehusta tulee jo solun sisäinen se aines, joka on, ei ole H2O, vaan se on, oliko se H3O? Just näin. Tälleen näin, että se on niinku paljon hyviä, niin kuin se vihermehu on hyvä. No sitten on nämä bulletproof coffee, missä kans pinnata, tai pidät auringonvalos vettä ja kaikkea. Niin kuin, tosi hyviä asioita. Ja nämä, niin kuin, ei kaikkea tarvitse ottaa käyttöön, mutta pitää tietää niin kuin, tavallaan se suurimmat sudenkuopat. Ja mä niin kerroinkin, että tietämättömyys tappaa kirja on niin kuin, sudenpentujen käsikirja elämään. Niin kuin, tämä on semmoinen, että jokaisen pitäisi lukea se, että hei, nämä on ne jutut. Ja nyt mä otan välillä mä käyn tekemään jotain, mikä on terveydelle hyväksi. Mä tiedän sen. Mä ehkä syön joskus pizzan ja siinä on gluteeni. Mä tiedän, mulla lähti niinku atooppiset ihottomat veke, kun mä lopetin gluteeni. Ja sit se tuli uudestaan, kun mä olin kuukauden syömät. Sit se tuli vähän uudestaan, mutta sit kun mä olin 3 kuukautta, vatsanukathan kestää jopa 6 kuukautta, että paranee ja tällaiset näin, niinku mikä gluteeni tuhoo yleensä. Mut sitten kun tiedän sen itse, niin okei, mä voin syödä, mutta se ei mitenkään terveellistä ole, mutta joskus voi vähän nauttia. Joo, mutta tosiaan siis just niinku toi aurinkokin, niin me yleisesti tiedetään, vähän niin kuin A-vitamiinista me tiedetään, että se on kauhea, niin D-vitamiinista tai auringosta me tiedetään, että okei, siitä saa D-vitamiinia ja ihosyöpää. Niin sitten just, että mitä enemmän mäkin olen perehtynyt näihin asioihin, niin mä oon oppinut ymmärtämään ja arvostamaan ja tuntemaan kehossani niitä muitakin hyötyjä. Ja oon mä niin kuin ihan eri ihminen, kun mä niin sanotusti biohakkeroin valolla. Eli just tolleen, että koitan catchata sen keskipäivän auringon, tai milloin se on niin kuin zeniitissä, siis sehän on Suomessa kesällä kello 13 tai vähän jälkeen ripumissa. 13.22 tällä hetkellä, se vähän vaihtelee, mutta vähän yli niin kuin yhden kesäaikaa, vaan yli 20 yli suuntaan. Eli toisin sanoen,
kello 12 ja 2 välillä, niin koita kätsätä vähän. Joo, tai vaikka 11 ja 3 välillä, mutta kuitenkin sitä... Ja vaikka olisit töissä, niin mene syömään se lounas tai ole edes vartti siellä ja vähän niin kuin otat vähän paitaa pois ja suskallat. Joo, siis se vartti riittää. Niin. Kyllä, siitä on jo paljon etua siitäkin, jos ei ole aikaa olla sitä puolta tuntia tuntia. Joo, mä joskus pienenä huomasin vaan, että hyvän kesän ja kesäpäivän salaisuus on vaan se, että lähdet vaan heti ulos ja oot vaan ulkona. Ei tarvi, eikä kannata olla koko ajan auringossa. Ja sitten vielä olisi paljaa jaloja. Sitten kun yhdistää sen auringon siihen, että oot paljaa jaloin nurmella. Noi on semmoisia juttuja, että vaikka sä käyttäisit 1 000 000 euroa parhaisiin ravintolisiin, niin sä et saa mitään tuohon verrattavaa sun terveyteen. Totta kai on hyvä sitten, jos sisäksi syöt hyvin ynnä muuta. Kyllä. Mä oon ihan samaa mieltä. Ja sitten on niinku tää henkinen asia ja aspekti, niin kuin mielenvoima, niin kuin mitä puhun tuossa Myllerryksestä, mielenrauhaa paljon, että kuinka mielellä pystyy parantamaan itseensä ja tällaisia asioita. Ne on sitten niin kuin henkimaailman touhuja. Moni asia vaikuttaa niin kuin kokonaisuuteen, keho, mieli, sielu. Me ollaan niin kuin semmoinen aparaatti, että se kaikki vaikuttaa kaikkeen. Joo. Mikä sun mielipide on kofeiinista ja nikotiinista? Koska jos kuuntelee jotain vaikka maailman johtavia biohakkereita, niin aika monet heistä on niin kuin aika junkie-meiningeissä, että he vetää niin kuin aamupalaksi jonkun pillerin, missä on kofeiini ja nikotiini ja joku pari muuta hullua stimulanttia, ja sitten ne on sille jee. Ja onhan, monet heistä voi olla niin kuin tosi terveitä ilman muuta, ei siinä mitään, mutta mun mielestä näissä asioissa on vähän toinenkin puoli. Esimerkiksi yksi biohakkeri, no itse asiassa Dave Asprey sanoi jossain podcastissa joskus tälleen, että hän on kyllä koukussa nikotiiniin, siis jotain tämmöisiä nikotiinilaastareita tai purkkia tai jotain, mutta hänelle se on ihan fine, että tavallaan se on ihan jees. No mä oon polttanut joskus 7 vuotta, että mä tiedän, että on, niin kuin siinä mielessä on ollut nyt 10 vuosia ilman tupakkaa ja katon kaveria, joka niin kuin ei polttanut, mutta käyttää nuuskaa, sit sillä on kaiken maailman ruiskeita, sitä tätä, että muutetaan niin kuin lääketeollisuuden yhdestä addiktiosta toiseen. Mun mielestä se ei auta, siitä tarvii jotain muuta, mutta ei nyt mennä tähän, niin kuin, vaan se, että nikotiinista mä nyt en hirveästi löytäisi, ainakaan mä en ole sitä tutkinut, että löytäisi hirveästi hyvää. Kofeiiniin juo kahvia, joo, en ole addiktoitunut sille, että voin olla juomatta, ei ole niin kuin semmoinen, mutta mitä tuossa Piikki Paratiisi-kirjassa kerrotaan, niin muita tällaisia, mitkä on niin kuin altista esimerkiksi sille polion vakavalle taudille, on juurikin nikotiini ja kofeiini, jotka myös alentaa sitä verensokeria. Ja siinä mielessä, varsinkin tämmöisessä panniaikana, se voi olla huono tai joku viru pörrää, niin silloin pitää olla maltillinen, jos tälleen ajattelee. Kofeiinihan vaikuttaa tavallaan vähän hyvääkin juttu aivoihin ja tällaisiin. Siinä on hyvää ja huonoa. Ei kannata illalla juoda, eikä ehkä 4 jälkeen tai jotain. Että se vaikuttaa esimerkiksi huonosti hormonitoimintaan yöllä. 6 tuntia jopa sen jälkeen, kun on juonut kahvia. Joo. Siis hetkinen, alentaa verensokeri? Joo, siis tämä tekee samanlaiset nikotiini ja kofeiini, että se saattaa nostaa ja sitten niin, tulee joo, se sama, että sähän otat sen hypetyksen tai joku energiajuoma ja niin kuin sokeri nousee, sokerit ylös, sitten ne laskee ja sitten se laskuaikana se avaa veriaivoesteeseen portin, jolloin se pieni poljus pääsee aivoihin ja se tekee halvauksia ja muita hengen ja sitten kätkyt kuolemia lapsille vaikka mitä. Eli kannattaa lukea se kirja, siellä on hitosti asia oikeasti. Joo, sama, todella samaa mieltä. Ja tässäkin on tullut nyt jo tosi paljon asiaa ja ei käydä todellakaan edes läheskään kaikkea nyt läpi, mitä mä oon tähän muistinpanoihin kirjoittanut. Mutta ehkä tässä niin kuin loppuun voisi vielä ihan vaan semmoinen pohdinta, että voittaako oikeus? Onko mahdollista, että tästä kääntyy? No, toivoisi ainakin sitä, että niin kuin ihmiset niin kuin heräisi tässä riittävän laajasti niin kuin kyseenalaistamaan ja vaatimaan oikeuksia. Jokainen voi miettiä, että minkä takia poliitikot Suomessa saa 4 miljoonaa, jos niille tulee rokehaitta nyt koronasta, joka on täysin terve ja ihan täysin turvallinen. Niin minkä takia heille tulee, mutta tavallinen suomalainen ei saa mitään. Tai saa ehkä 1 000 siitä, että on loppuelämänsä halvaantunut tai kuolee. Niin kyseenalaistakaa sitä esimerkiksi, että miksi on näin. Maailmallahan tietysti on nämä Rainer Fulmikit ja muut, jotka ajaa sitä hyvää asiaa, että saataisiin tämmöinen rinnakkainen yhteiskunta, missä ei olisi korruptio, koska tämä kaikki on korruptoitunut ja se on se ongelma, saada näitä oikeuden eteen. Mutta toivottavasti rakkaus ja hyvä voittaa. Joo, Suomessa täytyy antaa iso käsi Akin lakiavulle, eli Aki Nummeliin. Että sieltä aina kun hänen päivityksiä lukee, niin tulee aina semmoista toivoa, että kun hän siis auttaa ihmisiä näissä oikeusjutuissa, ja nyt sitten, miten se oli, että
tuli tämä ennakkotapaus. Oli ainakin kaksi ennakkotapausta oli näistä, kun ne oli karanteeniin laitettu. Ainakin kaksi tai kolme on tullut. Eli oikeuden päätös, että ne oli laittomia. Ja nimenomaan PCR-testin perusteella, niin kuin, että se PCR-testi ei ole validi. No joo, se on ihan P-stä voin sanoa suoraan, että, mutta mä en ole tähän kirjaan viittynyt laittaa, että se on sitten ihan oma tarinansa, koska itse asiassa Gary Mallins sanoi jo itse sen, joka on keksinyt tämän. Että sehän on hyvä, erittäin hyvä diagnoosi. No joo, tässä on miljoona tällaista tosi ihmeellistä asiaa ollut näiden vuosina, mutta se on just niin kuin tämä Mattias Desmet sanoi, joka on kirjoittanut sitten siitä massapsykoosi, mass formation psychosis jutusta, niin sanoi just jossain haastatteluissa just sitä, että mikä siihen auttaa, kun ihmiset on siinä massahypnoosissa, niin hypnoosihan toimii äänen avulla pitkälti, niin se vastahypnoosi pitää perustua myös paljon ääneen, eli vaan puhu ääneen. Ja vaikka se olisi kuinka mahdotonta, niin se on se, mitä meidän pitää tehdä, ja se on ainoa, mikä tämän tilanteen ylipäänsä voi pelastaa. Toi on juurikin näin, ja nyt jos ajatellaan, media voi tehdä hyvästä pahasta hyvän ihan koko ajan on tehnyt, kymmeniä vuosia, niin se perustuu siihen, että ollaan niin kuin mainonnan ja markkinoinnin uhreja. Mutta tosiaan siis, mitä mä ehdin tuosta kirjasta jo osan lukea, niin voin antaa kyllä todella vahvan suosituksen, ei pelkästään siis sen takia, että ollaan jotenkin ideologisesti samalla puolella, vaan että todella hyvää tekstiä, semmoista, mitä ei mennä niin kuin malttaa lopettaa lukemasta. Ja en ole vielä lukenut mitään muita sun kirjoja, mutta no joo, siis on kaiken perusteella todella vakuuttunut tästä kaverista ja toivon voivan itsekin jatkossakin myös auttaa, että useampi löytää ja innostuu ja, tai lähtee vaikka lainaamaan tai jotenkin lukasemaan, testaamaan näitä kirjoja. Että se on tosi tärkeä juttu myös nämä siis kirjat, että jonkun pitää tehdä se työ ja jonkun pitää tehdä se tosi hyvin, niin tuntuu, että sä oot nyt niin kuin ottanut sen roolin. Kyllä, se on niin kuin mulle ainakin ollut sellainen, tavallaan löytänyt sen kanavan, millä pystyy antaa niin kuin tietoa muille, ja millä, koska mä haluan totuutta puhua. En mä halua niin kuin kertoa niitä tarinoita sen takia, että hei, nämä tarinoita vaan mukavia. Voin mä kirjoittaa sellaisiakin, varmaan ehkä osaankin, mutta mun, todennäköisesti aina mun kirjat tulee olemaan totuuden perustuvia. Oli ne sitten vaikka ihan eri genrejä, mutta tietty totuus aina on vienyt mua eteenpäin, ja sen mä haluan niin kuin jakaa. Joo, ja sitten kun sulla on tosiaan siis koulutuksen ja työtaustan ja kaiken myötä semmoinen tietynlainen tarkkuus, että ei pelkästään se, että mä haluan ja yritän puhua totta, vaan se on sen halun lisäksi myös se kyky. Joo, kyllä. Niin kuin tuossa kirjassakin sanotaan, että 50-80% tieteellisistä julkaisuista on potaskaa, on väärentelyä. Että kuinka, en mäkään pysty kaikkea sanoa, mutta mä kuitenkin sanoin, että tässä sanotaan tätä, nämä maailman parhaat Nobel-palkitut kertoo tätä. Niin jos ne on väärin, niin ne voi olla väärin, mutta enemmän mä uskon sitten näitä tieteellisiä juttuja, kun lähden niin kuin viranomaisiin, kun ei he ole esittänyt mitään nyt esimerkiksi, jos puhutaan vaikka korosta. Mä en ole nähnyt yhtään debattia, missä olisi maailman 10 parasta virologia keskustelemaan näistä asioista. Mutta aika oli joka päivä 5 tuntia posottaa sitä samaa juttua, tee sitä, tätä ja tota, ja käytä niitä maskeja, jotka on ihan hyödyttömiä, keksitty jo 100 vuotta sitten niiden hyödyttömyys. Jep. Ja nyt myönnetty myös, että no, eihän näistä mitään väestötason hyötyä suoraan sanottuna ollut, niin kuin mun mielestä Mika Salminen taisi sanoa. Joo, ja paljon terveysongelmia tulee, pääkipua ja sitä tätä. Haluatko saada vähemmän happea, haluatko saada moninkertaisesti enemmän hiilidioksidia ja muuta, niin että. Joo, siis mulle se on ainakin silleen, että en mä tiedä, onko se itsekunnioitusta vai mitä se on. Että vähän niin kuin sä puhut tuossa kirjassa siitä niin kuin piikkirakkaudesta, semmoista vähän niin kuin teinirakkaudesta. Ja mäkin olen nähnyt sitä, että ihmiset, vaikka vie lapsensa influenssapiikille, koko perhe saa sinä vuonna pahimman influenssan. Ja sitten ne mainitsee vielä, että niin ja siis kyllä me tänäkin syksynä ollaan taas menossa. Niin onko toi Tukholma-syndrooma, onko toi, mitä toi on, niin kuin totaalista tahdottomuutta tai jotain. Mutta mä en toimi silleen, että jos joku kusettaa mua kerran, niin okei, se saattaa onnistua kusettaa vielä toisen kerran. Mutta jos se onnistuu kusettaa vielä kolmannen kerran, niin sitten se on kyllä jo tosi taitava. Siis ehkä semmoinen ajatus vaan kaikille just, että jos vaikka THL, siis käytännössä pakottanut teidät käyttää maskeja, ja sitten myöhemmin se on silleen, että no eihän mitään pakkoa missä vaiheessa ollutkaan, ja sitten, että no eihän niistä oikeastaan ollut mitään hyötyä, niin ei tuollaista voi antaa anteeksi, siis ennen kuin ne pyytää anteeksi. Ja sittenkin, vaikka ne pyytäisi anteeksi, niin ei silti voi unohtaa, kyllä sun pitää silti, jos sä välität itsestäsi lapsista, niin pitää olla vähän varovainen ennen kuin uskot jotain, mitä ne sanoo.
Niin, silloin pitää kyseenalaistaa niiden kaikkia asioita. Kyllä. Esimerkiksi se aurinkovalo, kaikki muut niin kuin ruokasuositukset, mitkä on ihan peestä muutenkin, niin miksi nyt, jos se niin kuin koko aika tällaisia näin pitkällä ajalla, kun ihmiset on kertonut jo, tutkimukset on kertonut jo ennen koronaa, että siitä ei välttämättä ole mitään hyötyä tai hyvin marginaalinen hyöty, niin silti niin kuin annetaan niitä suosituksia suurella, että asiantuntijat sanoo televisiossa, niin okei. Yeah. Mutta tosiaan, joo, siis kannattaa miettiä, että kuka on sun puolella, nimenomaan miettiä sitä. Ei pelkästään uskoa, kun jollain on joku, että joku virallinen taho sanoo, että tämä taho on asiantuntija, vaan että se, että kuka on sun puolella, niin sehän näkyy sitten käytännön teoissa ja tuloksissa. Että jos joku jää kiinni siitä, että vaikka parin vuoden ajan about kaikki ohjeet, mitä se on antanut, ainakin olennaisissa asioissa, on ollut sun hyvinvointia vastaan, niin kuin todella rajusti ja jopa vaarallisesti, niin tee johtopäätökset siitä. Kyllä, niinhän se Albert Einsteinkin sanoi, että se on se typeryyden määritelmä, että tekee sama asia uudestaan ja odottaa eri lopputulosta. Joo, että sain pahimman flunssan ton piikin jälkeen, menen ottamaan uuden piikin. Juuri näin, ja nyt tutkimuksessa kertoo niitä myös, että, ja lääkärit on nähnyt, että jos on kolmen ikäisiä lapsia, ekat on ottanut kaikkein eniten rokotteet, seuraavat vaan vähän ja viimeiset ei yhtään. Viimeiset on terveempi, jotka ei ottanut rokotteita, ja ne on myös pärjää koulussa paremmin. Joo, siis hirveän moni, mullekin vuosien varrella on jotkut vanhemmat äidit sanonut, että joo, silloin kun tuli tuo eka lapsi, ei vielä tiedetty mistään mitään, ja se otti vaikka kaikki piikit. Mutta sitten seuraava lapsi, niin sitten me jo tiedettiin näitä asioita, ja se ei joko ottanut yhtään tai jonkun ihan minimimäärän tai jotain, niin että ihan erilainen. Tai sitten esimerkiksi joku äitikin joskus vaikka sanoi silleen, että kun hänellä on just piikittömät lapset, niin sitten kun ne hengaa niin kuin saman ikäisten kanssa, oli ne 1 tai 2 tai 3 vuotiaita, niin että tuntuu niin kuin ne muut olisi niin kuin kännissä silleen, että siinä joku niinku ihan sille, että on vaan niinku pihalla se. Se on tämmöisen kokemuksen, niin kun mä koin silloin, kun mä aloitin, että ketoosissa, mä olin 10 viikkoa tiukas ketoosissa, kun sulla niinku mieli avautuu, lähtee kokonaan se aivosumu ja kaikki, sulla on niinku ideoita pursua ja kaikkea muuta, niin se on varmaan tuntu sama, että eihän tämmöistä ole niinku tää elämä, mitä mä aikaisemmin elänyt. Niinku. Joo, no musta tuntuu, että tehdään joskus tulevaisuudessa tuleviakin videoita vaikka näistä muista kirjoista ja varsinkin siitä, mikä sulla on tulossa. Niin palataan asiaan ja sitten on sulla jotain somekanaviakin olemassa, missä ihmiset voi vaikka seurata? On jo Facebookia ja Instagramia ja sitten on oma sivusto mallenius.com. Sieltä varmaan löytää tai voi lähettää sähköpostia sitä kautta ja kommenttia. Että toivottavasti olisi semmoista hyvää keskustelua. Mä oon saanut todella hyvää palautetta tuosta Piikkiparatiisi-kirjasta. Monet on tykkänyt, joku on ollut lehtori, joku on ollut tutkija ja vaikka mitä niin kuin eri ammateista. Ja no niin kuin just se kerronta on hyvää ja siellä on paljon hyvää asiaa ja monelle tulee uutta. Moni luuli, että hei mä tiesin näistä kaikki, mutta en mä tiennytkään. Että se on ollut yllättävää, vaikka tämä on tarkoitettu, tämä on kirjoitettu niin, että siellä on roten rakkaus tai roten uskovaisuus, joka murenee pala palalta. Eli tämä on erittäin hyvä työkalu antaa niille, jotka uskoo niihin rokeisiin ja niiden, että ne on hyväksi niiden terveydelle. Ne saattaa muuttaa sitä omaa mielipidettä, että sen takia mä oon kirjoittanut tämä kirja. Ei mua kiinnosta, että Olli tietää se, kun Olli tietää se jo. Ei se auta, ei se pelasta niinku mitään, mutta se pelastaa ihmisiä ja niiden läheisiä, jotka muuttaa käyttäytymistä. Joo, niin toivottavasti, tai mä pyydän teitäkin, että kertokaa tästä kirjasta eteenpäin, tai vaikka tilatkaa ja antakaa jollekin, että käytetään hyödyksi tätä, että Atte on tehnyt noin loistavan työn, ja kaikkea paljon menestystä sille ja näille muillekin kirjoille toivon ehdottomasti, ja toivottavasti me kaikki onnistutaan auttamaan niin kuin tätä koko asiaa yhdessä. Kiitoksia Olli, oli hieno tavata. Joo, tosi hieno tavata. The intrinsic motivation and the aspirations and the abilities and all these kinds of the passion, that stuff. Another interesting thing about stars that I've found is that stars multiply each other. You remember I mentioned in the example before, I used the example of, to me, one type of prophet is if you put two stars together and they work together long enough that they get that broadband connection and they know how to work together. They have it. And now they've got the ball and they can work as a team. That can be profit all by itself. Well, if you take one star and you connect them to another star, I don't think you just get 2x. I think this is a 1 plus 1 equals 3 effect. But then
If you introduce another star into the mix and you connect it up, well, then something very interesting happens. Because now the three turns into like six. And it's almost as if you're invoking the network effect. And they're having a multiplying effect on each other. And when you keep stacking one star on top of another and then putting them together and turning them loose so that they can interact with each other and they can get to know each other and they can find out each other's strengths, each other's weaknesses, they can fill in the gaps for each other, they can communicate well, and then they start connecting up with each other. It is an amazing and beautiful thing to see happening.